986 Tampereen Tappara. Niin. Mestarijoukkueeseen kauden aikana kuuluivat Hannu Haapalainen, Jari Halmeen, Petri Niukkanen, Erki Lehtonen, Markus Matson, Reijo Mikkolainen, Harri Niukkanen, Teppo Nurminen, Janne Ojanen, Tommi Pohja, Matti Rautiainen, Jorma Sevuun ja joukkueen toisena valmentajana toimi Pertti Koivulahti. Ja Suomen mestareista on tänään täällä paikan päällä Seppo Ahokainen, Jari Grönstrand, Kari Henkkinen, Timo Jutila, Pauli Järvinen, Pekka Aksola, Vesa Lallis, Harri Laurila, Lasse Vihma, Hannu Oksanen, Jukka Piilinen, Jyrki Silius, Timo Susi, Pertti Valkeapää, johto- ja huoltoportaasta päävalmentajana Rauno Korpi ja huoltajat Jarmo Kami Männistö ja Kari Tarjalainen. Arvoisa yleisö, jääkiekon Suomen mestarit vuosimallia 1986.